Sisältö. Tuleeko sieltä makea vai tuleeko sieltä karvassa? En voi ymmärtää. Kuka näitä voisi vastustaa? Maku mitä parahin. Ole minulle onneni.
seuraavan runon meille on lähettänyt Juhani Paasjärveltä. Runon nimi: Elämän maito. Elämältä toivon paljon. Kaupasta maitoni haen, ylvääksi tunnen. Oloni tiskillä, kun meillä ei ole annettavaa kenellekään muulle kuin itsellemme. Annammeko arvon sille, joka meille maidon tuottaa? Annammeko arvon sille, joka meille maidon juottaa? Annammeko arvon kenellekään, joka sitä oikeasti tarvitsee? Anna meille arvo, ole minulle armo. Ja sitten taas yön viimeiseen runoon. Tämän on lähettänyt nimetön henkilö. Runon nimi: Totuus. Kenen kädestä leipää syöt, kun kaikilla pimeät on yöt? Paljon puhut, teet vähän, kenen usko on tarpeeksi tähän? Uudelleen, uudelleen ja uudelleen, yöt menevät pilalle jälleen. Onko runoutta koskaan tarvittu? Haista Ristovi ja... Joo. Se näistä runoista taas tältä yöltä. Kuulemisiin ja oikein hyvää yötä.
Mä sais nyt se. Minkälaiset kirjat on paikat ennen? Aivan helvetin hyvää kirjoa, hei. Jumalauta, tää on aivan täydellistä kirjoa. Bye.